Milloinka? Yhdesti mä oon hypännyt väärään esteen maallinen jälkeen. No nurkissa se kato, kun se lähtisi niin kyllä ihmeellisesti siellä. Ei kun niin voi olla. Joo, tää on semmonen mun ja Arpan kokoinen rata. Paljon tilaa. Keltaisia niinkö? Joo. Noin hyvä. Vihreä oksan. Koittaa nyt osua siihen kutoseen kuitenkin. Noin hyvä. Mitä sitten, yks muuri? Joo. Onko se katsellut mitään? Ei. Kun meille jäi se kuva, että se ei Niin, kattele ei mitään. se kyllä oo mitään. Noin, voi. Hyvä Kalmari. Hieno.